No niin, morjesta vaan taas. Tänään pelataan taas vähän food draftia, jotka tuota aiempaa draftia, mikä jäi kesken. Just tänne sitä aiempaa sai vielä, käy ihmisiä kamassa eka. Mä linkkasin tonne videon kuvaukseen tonne alas. Mut joo, eipä siinä mitään sen kummallisempaa. Jos mä kuuntelen tuossa taustalla jotain ääntä, niin naapuri leikkaa ruohaa, joten en voi sille yhtään mitään. Mut siis katsotaan vielä tää tiimi nopeasti ennen. Eli se on tällainen. Niin tässä ei ollut muuten mitään twistejä, millä mä tein tän. Mä vaan tein tän. Eli 90 rating, 89 chemistry. Ihan ok, voisi chemistry olla enemmänkin, mut kyllä tää nyt menettää. Täällä on William ja Tots Ward ja Tots Mahrez ja sit penkityttyvä Toti Ronaldo, Tsekki ja Griezmann ja jotain tällaista, on Tots Kodin ja Tots Navas ja kaikkea tällaista, joten eipä siinä sun kummallisempaa tänään mennä niin pitkälle kun päästään, eli päästään sitten finaaliin tai tiputaan heti, ei silloin väliä oikeastaan, mut joo eipä siinä, lähdetään ekaan peliin nyt. Ja tässä tuli päivän eka, mutta toivottavasti viimeinen vastustaja, siellä on melkein fulla liiga. Paitsi että siellä on toi Smeltzer LP:nä, mutta on Ronaldo, Suarez ja Messi ja Griezmann koke, Tots Kodin, Neymar CM:nä, sit on Toti Dani Alves Mathieu, tota maalivahtien tunnista, mutta siis ihan jees tiimi, aika tommonen perinteinen, tommonen toimiva, mutta vähän tylsä. Ja joo, tästä lähdetään. Meillä on tuolla Leicesterin kaksi, kun siltä mä varsinkin taas jälleen kerran paljon, plus Toti Messi, että totta kai. Ja jos ei peli sujuu, otetaan Toti Ronaldo aika-aikaisin varmaan kentälle. Nyt päästään heti paikkaan. Tots Ward siitä. Ei sit ihan päästy sinne vetoon asti tietenkään. Älä edes kuvittele tekevästä tästä maalia. Oho, ylärimaa, käypä se lähellä. Aivan mahtava vapaari tolta, mutta onneksi on vähän tuuria mukana mulla ja pallo menee ylärimaan. Siinä oli lähellä ja nyt sitten meinas aueta vastahyökkäys, mutta just ja just sai katkottua ton syötä. Siellä on ollut Toti Messi läpi ja kaikki ketä mitä siitä seuraa yleensä. Come on, tästä näin. Pitkä heitto, Wardi tulee vastaan. Okei, Wardi, minne sä meet? No voittahan se pääpallon lopulta. Sitten Mahrez. Nyt mä en tiedä, mitä tehdään. Syötetään vaikka tosta Wardi läpi. Okei, se ihan läpi joo. Mikä katko toi oli Mathieulta? Siis ihan täydellinen. Ei. Missä mun puolustus? Okei, toi on paitsi jo onneksi. Siellä on ollut 2-0 hyökkäys muuten. Come on, Messi puolusta. Näin, nappaa Messi pallo. Ja nyt tullaankin ylöspäin taas. Ja kun Messillä on pallo, siinä on vaaran aineksia aina. Siitä niin. Oho, menetti pallon. Näin ei usein tapahdu kyllä Messille. Ja nyt on vuorostaan ton Messi pallossa. Ja sieltä tullaan, toi on Suores nyt pallossa. Mut Laporte hoitaa. Laporte on puolustaja, josta mä tykkään tosi paljon Fifassa. Se vaan on semmonen, se on tyyni. Melkein kuin Kodin. Ehkä vähän nopeampi, mutta vähän huono puolustamaan. Mut kaiken kaikkiaan tosi hyvä. Ja Wow. Mä höpätin jotain omiani. Ja saman aikaan Koke tekee 1-0. Eipä siinä ihan perinteinen maali. Messi kuljettaa laidasta, syöttää kokeille, koke viimeistelee helposti. Niin toi Laporte siihen vielä palatakseni. Älä nyt tuu. Ylärima. Okei, ei puhuta mistään Laportetta. Koitetaan keskittyä peliin. Muuten tässä ei käy todellakaan hyvin. Puolella on kyllä pakko tehdä jotain vaihtoja. Meinaan tää peli nyt ei oikein rullaa ihan siellä, miten mä haluaisin. Nyt Mahrez, näytä mulle. Siellä menis, toi on William, siitä vielä William, ohita siitä, Dani Alves, sinne niin, verkon perukoille pistää William pallon. 1-1 tilanne. William tasoittaa numero 17. William on kans ihan semmonen pelaaja, jota ei kauhean usein näe köytettävän Fifassa, mut siis se on, ei se ole mikään todellakaan huono pelaaja, se on nopea, se on hyvä driplaamaan, ihan jees vetoki. Oikeastaan semmonen aika täys paketti laiturille, ja varsinkin 352 William sopii tosi hyvin, koska silloin toi high, niin se tulee ylös ja alas, et se on tommonen tosi kovan työmoraalin omaava pelaaja. Ja mä tiedän, mä puhun tästä tosi paljon, mutta nyt on puhuttavaa, niin puhutaan sitten. Ja taas tulee William. Oisko jo 2-1 maali vasemmalla William? Vähän ehkä turhaa koitin. Ai, siellä on Koke, silloin jo yksi maali alla. Ei anneta se tehdä toista. Näköjään se vaan tekee. Siis mikä tuolla kokeilla nyt on? Vasemmallakin aivan järkyttävä pommi. Meidän maalivahti, oliko se Keylor Navasin Tots taisi olla. Joka tapauksessa aivan voimaton, enkä mä syytä tosta ketään. Kokeet aivan mahtava suoritus ja tilanne on 2-1. Huhhuh, tää on ollut aika mielenkiintoinen peli. En voi ainakaan siitä vetää, tässä on tapahtunut tosi paljon ja myöskin maaleja on tullut. Ja siis tämmönen tiukka peli ja mielenkiintoinen nyt. Älä tee 3-1. Hyvin puolustaa Laporte ja kellossa muuten 45 minsa oli ihan kohtaan puoliaika taukoa. Ja sit on aika tehdä vähän vaihtoja. Nyt hoidetaan tää vielä. Messi, älä edes kuvittele tulevas kutin just ohi. Nyt mennään taas toiseen päähän. Saataisko vielä yksi hyökkäys pelata? Ei saada. Siihen päättyy joka puoliaika ja nyt on niiden vaihtojen aika. Tässä on kuitenkin tilastot. Mä en niistä sen enempää, koska niissä ei ole mitään näytettävää, koska toi hallitti. Mut siis pistetään William tänne ja otetaan Toti Ronaldo tonne LFX. Ja muita vaihtoja mä en tee ihan vielä. Tästä näin on taas meidän pitkä heitovuoro. Nyt Wardi tuu vastaan. Okei, ei mekkä sinne. Menetään Fabregasille, joka voittaa pääpallon. Se on pääasia. Nyt Ronaldo, tee se mitä vaan Ronaldo pystyy tekemään. Siitä vetoharhautus, sen nyt pystyy vielä aika moni muukin tekemään, samoin menettämään pallon. Mutta toi Koke. Okei, nyt Navas torjuu, mutta toi Koke on piikki lihassa. Se on todella hyvin pelannut, tehnyt jo 2 maalia. Ja sit connection has been lost with your opponent. Toi katkesi vissiin tolta, ja koska toi johti, tästä ei tule mitään merkintää, eli tää niinku kierrättyy uudestaan. Eli joo,
me ollaan taas tässä toisessa matsissa vissiinkin. Katsotaan vielä, varmistetaan, että se on juurikin niin. Eli joo, ei näyttänyt multa katkeavan. Näyttää tossa kahta yhtä, mutta ei mun joo. Eli ollaan taas tässä samassa asetelmassa, missä oltiin just noin vartti sitten. Mä en tiedä, mitä mä nyt tekisin. Jos mä pääsen ensi pelistä jatkoon, mä en ole vielä varma, teenkö mä näitä kaikkia yhteen, koska tässä tulisi vähintään 4 peliä silloin. Katsotaan, mutta ihan sama joka tapauksessa nyt on pääasia se, että lähdetään siihen matsiin numero 2 uudestaan nyt. Ja päivän toinen, mutta tavallaan myöskin samalla ensimmäinen vastuuta tulee tässä. Siellä on Laliikaa. Sitten on Valioliigaa ja siinäpä se onkin. Ei kun tuolla Ashley Cole myöskin MLS:stä on 99 Ronaldo, Toch Adoritsia, Messiä, Iniesta, Drinkwater, Dembele, Cole, Alderweireld, Company. Sitten taisi olla Czech-maalissa ja RP:tä en nyt muista. Saattaa olla Mario Kaspar, mutta saattaa olla myöskin täysin väärässä. Jotenkin vaan sellainen mielikuva. Tuommoinen ihan jees-tiimi. Vähän ehkä, en mä tiedä, ihan jees. Aika samantasoinen kuin mitä mun tiimi on. Toi on jotenkin jännä ajatella Messiä RM:nä. Meillä se tulee nyt aika paljon alaspäin myös, ja siis ei siinä mitään. Se on ollut niinku hyvä alaspäin. Se on ottanut tosi usein pallon pois vastustajalta. Se on vaan Messi puolustamassa, ei vaan kuulosta oikealta. Mut siinä paha, missä mainitaan Messi pallossa. Ja nytkö Messi tekee sitten maalin? Ei vielä oikein, mutta tästä se tulee. Messi, come on! Ja kyllä vain, kyllä se loppujen lopuksi päätyy sinne maaliasti se pallo. Messi tekijänä, huhhuh. Vähän ehkä turrakin kimpaili se pallo Messi jalkaan uudestaan ja uudestaan, mutta ei sillä ole niin väliä. Tää nyt on ehkä vähän turhan kaukaa Messille, otetaan miehet viereen, syötetään tohon Messillä. Tästä näin longshottia vaan Messi. Oi joo, siellä olisi ollut maalehti tosi hyvin vastassa. Nyt kun olisi voinut tehdä maalinkin kieltämättä. Vähän oli turhaa paljon voimaa ja pallo liitää kuitenkin yli. Miten toi Tsekko oli noin vastas? Se on kysymysmerkki. Meinaan toihan olisi ollut aika helppo vetää oikeastaan maaliin. En nyt tällä kertaa saanut, mutta siis ei se kaukana ollut. Ai, nyt mennään toiseen päähän. Dembele aivan vapaana. Missä mun puolustajat? Come on, sinne menee 1-1 tilanne. Missä on mun puolustus? En tiedä. Ei näy lähimaillakaan. Älä Messi edes kuvittele tekevästä tästä maalia. Älä edes kuvittele. Kyllä mun puolustustuotteet pikku rääpäleet hoitaa. Tästä kun saisin pallon. Nyt kaikki vaan äijät kannelle. Ottakaa se pallo pois. Nyt pallo pois, hei. Siitä olisi pitänyt saada jonkun kyllä napattua se pallo, olisi ollut niin hyvä vastahyökkäyksen paikka, mutta nyt toi tulee. Adurits aivan vapaana, todella huonosti puolustut taas multa. Mulla on puolustuksellisesti todella paljon ongelmia. Ja sinne menee yllätys, yläriman kautta Adurits pistää. Keskityn ehkä liikaa ottaan tuolta palloa pois, ja yhtäkkiä pallo onkin mun omassa verkossa. Me pois Messi, me oikeasti pois, kukaan ei halua sua tänne mun boksiin. Huhhuh, siinä monenkin käänteen kautta tulee pallon Navasille loppujen lopuksi. Siihen päättyy joka puolella aika samalla. 2-1 tilanteessa, ei siis päättynytkään. Mitä ihmettä, mä joka toinen, että siihen päättyisi, mutta ei. Se olikin vaan vapaari vai? En mä tiedä, mitä tossa tapahtuu. Ei, aivan, Ronaldo oli jo paitsi, jos joo. Siihen päättyy nyt oikeasti puoli aikaa. Ja katsotaan statsit. Tuolla on 3 vetoa, mulla 7, 4 vastaan 3 maalia kohti. Tuolla on vähän pallonhallintaa, tosi tiukkaa peliä, mulla on vähän enemmän vetoja. Nyt tehdään se vaihto, mikä me tehtiin myöskin viimeksi. Eli William tänne ekana LM:ksi ja sitten Toty Rolle LF:ksi totta kai. Otetaan itse asiassa tää Griezmann vielä tänne Wardin tilalle, koska tää Jamie Boy ei oo vaan saanut oikeastaan mitään aikaiseksi. Joten näillä mennään. Nyt se on kylmä fakta, että se on joko tulos tai sit se on ulos. Tästä takli, okei, huono takli, se oli hyvä ja vastahyökkäyksen aika. Siellä on Westwood, okei. Ei sulta pallo äkkiä pois. Fabregas, emme kyllä sulla halua kauhean kauan palloa pitää. Että vedetään vaikkapa, okei, ei vedetäkään. Ja eikö toi nyt ois vapari? EA please, koittaisit nyt edes. Oh, mikä syöttö se oli, voisihan mäkin koittaa. Okei, tuli mun heitto, se on hyvä juttu. Ja tästä lähtee uuden hyökkäyksen rakennus siis. Nyt tästä tulee maali, mulla on semmonen fiilis. Kattokaa, William on mukana ja sitten tää aina juhlaa, kun William tuhlaa. En mä tiedä. Come on, Messi, oi. Nyt se on maali, kyllä. 2-2 tilanne, Messi päivän toinen. Noniin, Mahre, sä oot ollut nyt vähän pimennossa, joten tuu pois sitä pimennosta. Oi, tolppa, huhhuh. Oi, pilkku, Rolle tienaa meidät pilkun pikku filmillä. Okei, ei siinä mitään filmiä ollut. Mario, ei se kyllä Mario ollut, joka kaato, vai oliko? Olihan se joo. Mario Kaspar numero 1, aika autonumerovalinta RP:lle, mutta minkäs teet? Saadaan joka tapauksessa pilkku, se on se pääjuttu. Kenellä on parhaat penalties? Mahresilla vissiin 92, joo, se saa vetää siis. Eli tästä näin, Mahrez, tee se, mitä sä olit tänne tekemään, eli maali. Mä en katso, se pallo on siellä maalissa, eikö ookin? Kyllä vain, Mahrez, meidän kapteeni, pistää pallon 3-2. Joo, tee vaan, Pepe. Ei siis ollut Pepe, se oli Company. Tee vaan. Ja mitä toi Ronaldo touhuu? Mä en sviit. Joo. 3-3. Totta kai siellä
Company oli aivan pakko pilata mun päivä, eikö ollutkin? Tässä on vielä 8 saa aikaa, plus vielä lisää aika helposti aikaa tehdä vaikka 2 maalia. Kyllä nää et siihen pystyy, jos jotkut. Totta kai tietysti toikin pystyy tekemään maalia, varmaan tekeekin. Älä nyt, älä tee. Mä oon done. Mä oon oikeesti done. Silleen, 2 minsa sitten mä vielä johdin. Nyt mä oon häviöllä. Ok, näin se peli menee, joo. No niin Messi, nyt ei enää pelleillä. Tee vaan se, mitä sä olit tänne oikeesti tekemään. Siitä niin Messi, näin, helppo on. Tee se hattu, oikeesti Messi, nyt sua kaivataan. Ei, miten se nyt tällä kriittisellä hetkellä mokaa tosta. Check, huikee pelastus. Mut Messi, sä oot jäähyllä. Millä ihme jäähyllä, en mä tiedä. Annetaan vaan tää kulma, tehdään tästä maalia, kaikki on sillä selvä. William, keskitä sinne, niin siellä on kodin. Ei. Etkö sä kodin voi tosta puskee maalia? Aivan mahtava keskitys Williamilta. Mut ei, meidän kodin osaa puskee tällä kertaa. Viimeisiä viedään. Fabregas koittaa. Olipa mahtava yritys, tosi hyvä Fabregas. Miksi mä edes vedin tuolta, en tiedä. Saadaan vielä yksi pelastava chanssi. Tai en tiedä, onko sitä mitenkään pelastava. Saattaa se olla. Mahrez tulee ja Mahrez menee. Ja siihen päättyy vissiinkin peli. Vai päättyykö vielä? Päätän nyt se peli. Päätän, mut päätti. Ei sen tarvi mua päättää sen, vaikka sanoinkin äsken. Mut siis joo, siihen päättyy peli. Hävittiin 3-2, ei siis 4-3. Joo. Miten Westwood on mun man of the match? Se oli ehkä pelin surkein pelaaja. Ja sille man of the match, ok, ei, ok, just näin. Mut siis jo avataan vielä meidän palkintopaketit, joita tuskin tulee mitään hirveesti. Sieltä tulee premium code pack ja silver players pack. Mut koska te valitatte, jos mä kuvaan näitä, niin kuvataan nyt sitten, nauttikaa näistä päkeistä, näistä tulee jotain todella hyvää. Siellä olisi informessipaketeissa, jos se tulee, niin mä oon oikeesti koko päivän hiljaa. Sitten silver pack. Ja tää tehdään ihan normipäkkinä. Katsotaan vaan ja toivotaan jotain hyvää, ja ettei koskaan tule mitään hyvää, noin, nonre. Ja sitten vielä tämä legendarinen goldpäkki. Kaikkein paras päkki ikinä. Maksaa 5 000 ja sit saa aina laatua. Katsokaa. Huhhuh, mitä se tulee tällä kertaa? Sieltä tulee toi Kuchan parhana. Mikä tuli just sitä premium goldpäkistä parhaana myöskin. Sattumaa? En usko. Mut joo, tähän päättyy samalla tää video. Toivottavasti sä pidit tästä videosta. Ja jos pidit, niin jätä ihmeessä tykkäys. Pistä kanavan tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Mun somet löytyy tämän videon kuvaukset. Tuota alas käymme tsekkaamassa ne, jos vaan kiinnostaa. Mut ei siinä muuta. Ensi videoon, se on moro.